Natali Lintala, bohemiperheen lapsi, joka kaipasi tavallista elämää. Sai perintönä paljon musiikkia, mutta myös isän alkoholismigeenin. Tänä päivänä hän on näyttelijä, 2 lapsen äiti, joka on oppinut tekemään virheitä ja luottamaan siihen, että aallotkin kantavat. Mä oon kokenut ja omasta mielestäni parkkiintunutkin teatterin kävijä, mutta tämä Seinäjoen kaupungin teatterin Seili-musikaali, niin se jotenkin iski tajuntaan kuin 1000 volttia. Aivan mieletöntä. Osaatko sä yhtään sanoa, että miksi näin mahtaa käydä? Seiliä tuntuu erityisen tärkeältä tehdä ja mä uskon, että koska nämä Seilin naisten tarinat perustuu oikeisiin potilasasiakirjoihin, niin nämä Seilin naiset on meidän kanssa kertomassa tätä tarinaa. Niin hävettikö se bohemia? Kyllä se hävetti tosi paljon. Se oli kamalaa olla erilainen. Mm. Missä vaiheessa sä tajusit itse, että se isän illanistyöstä muut tarkoittaa sitä, että hän juo ja hän juo tosi paljon? Eniten mä oon jotenkin herännyt siihen todellisuuteen suunnilleen 10-vuotiaana. Et silloin mä aloin siitä kärsiä. Mikä se oli se isoin kulissi, mikä sun piti kaataa, että sä oot nyt tässä ihan hengissä ja vauhdissa? Kyllä se oli silloin, kun mä täytin 30, niin se oman alkoholin käytön lopettaminen ja myös sen myöntäminen, että isä oli alkoholisti.